Joo, ja siellä lähtee Sergei. Igor Valko-Venäjältä. Hyvin valmistautunut kauteen. Ollut ruokaleireillä ja dieettiä pitänyt monta viikkoa. Treenannut pohkeita ja pitänyt sisäpakarat kunnossa. Igor, maailmanluokan nuuskan käyttää. Hänen joukkueensa valmistautuu hyvin strategista peliä. Hyökkäys. Sergei kääntyy, ottaa kiekon haltuun. Sergei, hän läpäisee jo päin helvettiä. Ja uusi hyökkäys Sergeiltä. Valmistautuu, vähän sirklailee siinä. Leipoo, laukoo ja taas päin helvettiä. Sergei kiihdyttää rystypuolelta. Hän valmistautuu laukomaan. Ottaa vauhtia ja laukoo ja maali! Sergei saa kiekon. Syöttää. Hyvin pyörähtää poika. Sergei ottaa menemään. Hänen pitäisi ajaa. Olisi taklannut. Sergei valmistautuu taas. Uusi hyökkäys. Vitusti vauhtia. Nyt on liikkeellä. Maali, onko se maali?